tervehdys ja oikein hyvää vappua. Kuten kuvasta näkyy, aika hyvin suomalaiset kuuntelevat puhetta ja täällä Helsingin kaivopuistossa Ullanlinnanmäellä vappu päivän aamuna on melko hiljaista, tosin ihan täysin ei virkavalta taida meihin luottaa, kun pientä poliisivalvontaa on havaittavissa. Mutta joka tapauksessa, kuten olemme huomanneet, koronan rajoitustoimissa on siirrytty täsmävaiheeseen Uudenmaan rajoituksen ja eristyksen jälkeen. Nyt riittää enää Haavis Amandan eristys. Tänä vappuna Mantaa ei lakitettu, mutta on sentään Manta häkitetty. Oletteko muuten panneet merkille, että jokaisen kerran sen jälkeen, kun koronarajoituksia alettiin purkaa, niin niitä on purettu kerta kerralta aina vähän enemmän kuin mitä etukäteen odotettiinkaan, kun Uudenmaan eristys purettiin, niin sulku lakkasikin saman tien, eikä vasta seuraavana sunnuntaina, kuten odotettiin. Ja kun koulujen avaamisesta kerrottiin, ei käynytkään niin, että pikkulapset menevät ensinnä kouluun, vaan kaikki peruskoululaiset menevät kerralla 14.5. kouluun. Tästä koulujen avaamisesta tuli mieleen se, että olikohan se talvisodan allakin niin, että puolet upseerikunnasta kirjelmöi sanomalehtien yleisönosastoon ja keksi kaiken maailman syitä siitä, miksi sotaan ei voi mennä. Olisiko se kuitenkin viisaampaa pohtia, että miten tämä homma hoidetaan, kuin että pohditaan sitä, että miten tätä ei hoideta. Nyt kun on vappu ja ravintolat kiinni, niin se ei ihmetytä, miksi ravintolat ovat kiinni, mutta näitä hallituksen yritystukitoimia katsellessa se hiukan ihmetyttää, että missä edelleen viipyy se ravintoloiden tuki, kun otetaan huomioon, että ravintolat on kuitenkin se ainoa toimiala, jonka eduskunta nimenomaisesti on yksimielisesti määrännyt hallituksen tukemaan. Niin eihän tässä muuta ongelmaa ole, mutta ettei vaan käy niin kuin sille entiselle hevoselle, joka kuoli justiin, kun oppi olemaan syömättä. Sitten ennustus. Kunta-alalla ei näyttänyt sittenkään syntyvän palkkasopua. Ja se ennustus on niin, että terveydenhuoltoalalle ei muuten synnykään ennen syksyä. Ja sitten kun tämä koronahässäkkä on ohi, niin sitten on taas vuorossa perinteinen Tehyn lakko. Saa ottaa talteen. Ja palataan tähän sitten syssymmällä, niin kuin sanotaan. Ja lopuksi hyviä uutisia. Maailmassa on nyt jo yli 1 000 000 koronasta toipunutta, ja se on taas 250 000 enemmän kuin viikko sitten. Hyvää vappua ja pysykää terveitä!